Huomenta. Se oli se tilasi netti. Mäkin pari juustoa tällä hetkellä mun lempari. Mennäänkö kohta aamu-uinnille, mennäänkö? Sitten koirien kanssa aamu-uinnille. Noniin, mennäänkö me? Tietää missä se liivit on, kun se suoraan tepastelee sinne. Ja seuraava, tule. Tänne. Meillä on täällä myös pari suplautaa käydä niillä ajille illalla. Sitten täällä on tämmönen pukeutumistila. Ja meillä on ton sähkösaunan lisäksi täällä puusauna. Mulla on oikeastaan tätä vaan käytetty. Leijakin rakastaa. Sieltä se heti tulikin. Tuttu! Mennään uimaan! Mennään! Tää on niin kivan näköinen tää paikka. Meillä on tuolla myös soutuvene. Täytyy käydä vähän katselemaan täällä paikkoja myöhemmin. Se ei kauheasti ui, se tykkää tässä vaan pyöriskellä, mutta Leija saattaa uida semmosen tunnin, se ei niinku millään susta tule. No mene uimaan nyt! Mene! Ei sitä kautta, tätä kautta. Täältä. Täältä. Sieltä. Ja sitten vetää. Noniin, mene vaan. Mene vaan. Aamusauna. Syttyisikö ekalla? Joo. Mä ajattelin, että se leviää siitä, mutta eihän tuo nyt. Tuohan oli tyhmästi tehty. Saa laittaa kommentteja, kuinka hölmö olen. Kuules. Ai saakin. Olisiko nyt? Ottiko tuolta? Ottiko? Ai se ottaa. Ärähälytys. Sieltä se taas sammuu. Täältä muuta laittaa istuma-asentoa. Varmasti. No et varmaan ainakaan sen takia löytänyt, että tulee piipustusavua. Kun ei tule. No ei vittu tule, ei. Onks sun paperi siellä? No, tää on kuule vaikka mitä. Ai saatana. Istu kun kauan. Istu. No ei kai se jos päätä sytytät sitä. Sellaiset paperia, että puitte päälle. On sitä ollut allakin, mutta ne on palannut jo. Mä oon laittanut alle, päälle, sivulle. Jee, siellä se nyt palaa. Vielä se siellä ui. Kela missä kunnossa mä olisin, jos mä uisin yhtä paljon kuin tuo. Sulla on pullava suussa, istut siinä kalliolla. Mulla ei ole pullava suussa. Pois siitä, joku luulee, että täällä on rengasliike, kun sä istut siinä. Sit niinku omaa tuolia roudannut tänne, mutta roudasit pyyhkeen mun tuolin päälle. Ei se oli varattu, kun siinä ei istunut pitää, mä ajattelin. Kuule. Luuletko? Kato, se lähti tulee kauhean, se vahti sun perään. Sä oot joku svortsit pois. Vittu, raapas selä. Sieltä tulee taas. Ui, ui. Laita se vaan sivuun. Terve, tuukse siitä ylös? Auta vaan se ylös siitä. Oikein. Siitä. Tuli oikeesti sen portaita. Mun pikkuveli tulee. Mun pikkuveli tulee 9 tänne, niin mennään vastaan sitä. Mulle saapui just sopivasti aikanävilin pakettia ja tänne mökille tuloa. Mä tilasin kaikki kesävaatteita. Tosi paljon mä esittelen teille pian. Mä ajateltiin pitää täällä Jessen kanssa pihatreenejä. Aikanävilillä on hei nyt Summer Sale ja mulla on teille erikoisalekoodi. Eli mun koodilla PSTROM10 te saatte 10% ekstra alennusta noiden Summer Sale alennusten päälle. Ja toi koodi on voimassa vaan viikon, että se kannattaa hyödyntää ASAP. Tää setti, mikä mulla näkyy tässä päällä, niin on kans tilattu heiltä. Tää on tämmöstä vähän paksumpaa kangasta. Tämmöstä jotenkin tosi laadukasta. Tässä menee tää logo keskellä. Ja sitten näihin kuuluu alaosa, näissä on tämmöiset tosi leveät lahkeet näissä housuissa. Nämä on tämmöiset niinku ihan täydelliset kesän rentoutumisvaatteet, sopii just hyvin mökille. Mutta nyt mä esittelen mitä kaikkia muuta mä tilasin heiltä. Elikkä tällainen, tässä on tää yläosa,
Tämä on aika tukeva. Mulla on tästä koko S ja sitten tässä on alaosa. Ja mä otin tämän samaa sarjaa myös nämä shortsit, niin voi sitten vaihella tämän yläosan kanssa hellepäivien mukaan, että jos haluaa käyttää jompaa kumpaa näistä alaosasta. Nämä on ihanat. Ja tässä näkyy vielä nämä shortsit päällä. Sitten mä tilasin tämmöisen valkoisen hupparin. Tämä on tämmöistä vähän silkkistä materiaalia. Tuo näyttää tosi kivalta, kun on ruskettunut. Baby pink ja valkoinen sopii niin hyvin yhteen. Sitten mä tilasin baby blue tämän Russ Seamless Tight. Sitten tässä menee takana tämä rypytys. Ja sitten tässä on tämä etuosa. Mä laitan nämä päälle. Tämä mallisto on ollut mun lemppari aikanaan Vililtä jo vaikka kuinka kauan. Mä oon tilannut kaikki värit, paitsi baby blue. Baby blue puuttu. Niin nyt on sitten sekin. Nämä tukee tosi hyvin tästä edestä ja mulla on näistä molemmista kans S-koko. Ja alaosa näyttää täältä, tässä menee tämmönen kiva leikkaus. Nää on parhaat. Näille lähtee iso suositus multa, jos mietitte, että mitä tilaatte aikanaan Vililtä. Tää on kanssa ihan super tukeva. Näettekään te tästä nää shortsit. Itse tää väri on kyllä niin kiva. Joo, täydellinen kombo. Tässä valkoisessa hupparissa muuten menee tämmönen resori tässä takaa. Sitten mä tilasin viimeisenä vielä tämmöiset valkoiset urheilurintaliivit ja sitten tämmöiset biker shortsit, jossa menee tämmönen kuosi. Ja tässä on vielä tää yhdistelmä. Tää yläosa on ehkä tämmönen vähän niinku löysempi hengailu. Hengailuliivi, että ei varmaan mikään semmonen niin sporttinen, mutta täydellinen varmaan just kesäpäiviksi. Tosissaan siellä on nyt toi Summer Sale-alennus ja nyt te saatte täällä mun erikoiskoodilla Piestrom10, -10% lisäalennusta, joka pätee noihin alennettuihin tuotteisiin jo. Ja koodi on voimassa vaan viikon, että kannattaa hyödyntää se. Valttu meni äsken uimaan, me oltiin täällä ylhäällä, niin Leija ui hirveetä, se oli raapinut sen kokonaan. Yritti pelastaa mut. Mulla oli kaikki ihan hyvin. Nyt se lähti tulemaan, Valttu. Vaara lähestyy. Varokaa vaaraa. Ja äkkii takas. Voi, muru kiinnostu menee. Tytön riitti uimiset. Johan se siellä viihyt joku 2-3 tuntia. Tytöt kuivattelee saman pyyhkeen alla ja me lähdetään käymään Pilnäsissä jossain kesäkahvilassa. Sitten käydään ruokakaupassa hakee illan grillattavat. Sulla on valittu sairaan makeet popot. Kiitos. Mä oon ollut 3 päivää harjaamatta hiuksia, kun mä unohin hankoa mun harjan. Ja sitten kun me ollaan käyty kaupoissa, mä käytiin eilen Fiskarsissa tekemään päiväretki, niin piti ostaa harja, niin en muistanut. Nyt me lähdetään ostaa se. Mulla on kohta rastat. Me lähdetään käymään tämmöisessä kesäravintolassa kuin Scarlett O'Caris. Ja siitä me mennään kauppaan ja me tehdään ripsejä tänään. Täytyy, sä olet Valttu kattonut ohjeet niihin. Joo. Mä en ole koskaan tehnyt, mutta vissiin niitä keitellään ja sitten täytyy katsoa hyvää marinaadia sitten tehdään tossa grillissä. Voi, tää on tosi nätin näköinen paikka. Otettiin lounas. Tuo salaattipöytä maksoi täällä 10 euroa. Oliko hyvä keittoa? Oli joo. Niin, mä en tiedä mikä tää siis on, kun tää on tälleen laitettu. Eihän tossa... Voisiko astua niinku? Ei varmaan. Pois ne jalat siitä. Häh? Mene nyt. Joo. Tää on näköjään joku nähtävyys tässä. Katsotaanpas mikä sen nimi on. Kamla Vägen. Vanha tie. Joo. Oli hieno. Niin, mennään käymään nyt jossain historianäyttelyssä. Tää on joku tämmönen vanha Eli tervetuloa Bill Classiin. Niin, voisi kertoa mikä tää paikka on? En yhtään tiedä. Snickerides. Joo, en kerro tätä. Sano vielä kerran. Jotain snickerides. Snickers sitä. Hei, onks tää puuhöylä? Ei oo puuhöylä. Mä haen sitä pitää. No niin, et perkele, kun ei oo paikka. Lähetäänkö kauppaan? Lähetään kauppaan, ostaa vähän herkkoa. Täällä on huonekaluja. Jesse tuli tänne hakemaan inspiraatiota kaluste duolle. Tää on se baari? Joo. Se saa. 5 euroa. Elikkä tää historianäyttely avaa näkymän Ruukin toimintaan ja Ruukilla valmistettuihin tuotteisiin. Näyttely koostuu 1900-luvun eri vuosikymmeninä otetuista valokuvista, tehtaan ja kylän työvälineistä, pienoismalleista sekä Pilnäsissä valmistetuista työkaluista ja kalusteista. Tulevina vuosina näyttely laajenee Pilnäsin Ruukin museoksi. Ei jengi poistu jo tossa vaiheessa. Mitä? Nyt kauppaa. 5 kiloa. Niin, 5 kiloa, mutta kun nämä menee niin nopee. Niin huonoksi. Ostetaanko vähän pienempi? Joo.
sinä toistun tuon tytöltä? Joo. Pitäisi numero samalla. Otetaan noita. Ja sitten täytyy katsoa vielä se marinaadi siihen, että mitä me otetaan. Missä se harja? Onko täällä nyt se harja? On. Vihdoin pääsee harjattamaan pehko. Eiköhän lähetä. Unen pöppörössä. Annanko mä veikkaalle ja mitä sä meinaat tehdä? Lähetkö kohta uimaan? Tässä on nämä Valttuun ostamat mansikat. Tässä on joku 7 mansikkaa. Kai sä saitte edes numero. Otettiin huomiseksi entrakoottepihviä ja sitten testiin tämmönen joku chili. Chilimakkara. Sitten otettiin koirillekin vähän herkkuja. Tassu! Kiitos. Ole hyvä. Tassu! Sinne meni. Mulla on tosi hyvin varusteltu tää keittiö täällä. Pystyy tekemään kaikenlaisia ruokia. Me aletaan laittamaan kohta kiehumaan nämä meidän ripsit. Mm-hmm. No niin. Elikäs tästä näin saada kiinni. Mitäs mua ohjaat siinä? Noin. Katohan. Sitten taas näin, missä ei ole sitä luuta ja leikkaa. Lopeta nyt. Ammattilainen kokki kun on, niin minkäs sille teet? Ei, hyvin näitä menee. Perkele! Sitten ruppumaustessa jos sinne. Laitettiinko meissä se sauna jo uudestaan päälle? En mä laittanut. Saattaa olla vieläkin lämmin entisistä. Ees on ehtinyt vielä kuivumaan. Nyt takas ui. Vai. Au! Au! Mun varmas. Siellä se Leija taas ui. Etkö sä mene uimaan, etkö? Otetaan mun broidin kanssa nytten nämä suppilaudat tästä ja me lähdetään tonne järvelle. Täällä on pelastusliive ja me lähdetään illalla Valttun ja Jessen kanssa soutamaan. No niin. Mennäänkö samaan? Ui, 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 kampiainen! Moottori siellä. Tähän nämä läppäset. Puoli pakettia huomiseksi puoli. Sitten tämmönen kesäinen salaatti. Mamma. Unohdettiin kokonaan salaattikastike ja sitten ajo oli kauppaan. Ne pojat lähti hakemaan sitä. Mä otan sillä välin täällä. Tulee meille grilliin. Jes, tuot kuuluu Jessen auto jo pitkältä. Laitettiin myös vähän maissa ja grillikin on just sopivasti valmis, niin saadaan nää grilliin. Ja kattokaa, mä näytän teille. Siis joka kerta kun mä teen näkyyksiä, no ei voi olla näkemättä. Niin mä laittelin, siis dippailin noita maisseja tossa noin, niin dippasin sit itteni samalla. Mä en vaan pysty tähän ruokailmaan, että sotken itseni. Voi vitsi, ne näyttää ihan superhyvältä. Pitkästä aikaa saltsuja. Mä katsoin näitä aina nuorena, mutta en oo kyllä vuosia kattonut. Taistapa. Mitä? Haisee kuin puhallista. Haiseeko sun hengitys mukaan, kun söityis? Hyvää iltapalaa. Onko sulla ilkeä, Eno? Ei se haise, vaan haista uudestaan. Ei vittu todellakaan. Kuuntele. Sä kysyt, että onko se pallo itikoita? Mä vastasin, että joo, ei oo. Mut mä oon sisällä. Oltiin just lähdössä soutaa, kuten mä mainitsin aikaisemmin. Nyt mä aloin lukemaan näitä mökki tietoja, niin tässä lukee, että huomenna ei soutu menettä. Eli ei lähdetä soutamaan. Onko tämä virveli? Niin, ei ole sitäkään. Miksi virveli? Mä olisi ollut kiva heittää vähän kalaa. Saanko se, ai siis laitamiset vai? Niin. Ei se on. Vittu kun tylsää siitä, niin vittu se pohja on, vittu puoli metriä syvää vettä. Mitä vittu kaloitte saatte siinä? Täällä on niin rauhallista. Joo. Tai oli rauhallista ennen kuin Valttu tuli. Grilli tulille ja makkarat siihen tirisemme. Kuka hemmetti laittaa aurinkotuolin noin lähelle grilliä, Valttu? Se, kellä on kylmä. Sitten me ostettiin tällaisia juustotikkuja. No mitä sä istut siinä? Rilua tommottiin väkivaltaisesti. Tuhkat lentäneet pitkin poikin. Mitäs se Leija tekee? Tää oli niin suolassa, että mä en pystynyt syömään tota. Elikkä ei jatko ainakaan mun mielestä. Good morning. Olisiko sitten teidän aamupalan vuoro? Kovin olette kerjännyt siinä. Sitten mennään taas uimaan. Saan kyllä Leijan
päivän kohokohta. Tultiin katsoa Mustion linna ja sitten täällä on joku hummepolku, niin kävellään se. Siinä on Mustion linna. Tämä on kyllä tosi nätti paikka. Kattokaa, täällä on kunnon tämmönen prinsessalinna. Sun näköinen mökki. Tää on rakennettu 1800-luvulla. Vitsi, on kyllä upea. Mitä tässä lukee? Eikö en mä vitti nyt enää sanoa, kun sit sä taas sanot, että kukaan ei enää kuuntele. No se on. Käykää lukee. Se on romahtanut ja rakennettu 2001 uudestaan näköjään. Niin, mutta mikä sen tarkoitus on ollut? Pystytettiin puolessa välissä temppeli on tehty kulissirakennus. Aha. Valtu lähti tänään siis kotiin ja vitsi, se olisi kyllä varmaan kans nauttinut näistä maisemista. Oi, murhaspesään astuin. Olisiko Jesse täällä mitään? Käydäänkö vielä kurkkaa vai mennäänkö takaspäin? Joo.